Elikkäs esittelyssä meidän perhekalenteri, joka on ajaston Forget Me Not Family 2017. Käsivaralta kuvaan, jonka voi huomata, että ehkä kamera vähän tässä välillä tutisee. Mutta niin, meillä on ollut käytössä jo useampana vuonna tämmönen Forget Me Not mallin kalenteriajastolta. Ja kyseessä on siis perhekalenteri ja erikoisuutena on se, että kun useimmat perhekalenterit on silleen kuukausittain se näkymä, ja meille ainakin siinä on ihan liian vähän kirjoitustilaa, niin tässä nämä näkymät on viikoittaisia. Tänne alareunaan voi lisätä siis perheenjäsenten nimet. Meillä ei ihan näin monta jäsentä perheessä on, niin sitten siellä on ollut semmosia yleisiä muistettavia juttuja sitten myös lisäksi. Ja jos mä tästä nyt vähän näytän tätä sisältöä, mä en ole tänne vielä kirjoitellut mitään. Tää alkoi nyt siis joulukuussa, olisi tää uusin alkanut, mutta meillä oli silloin se vanha 2016 vuoden kalenteri vielä käytössä. Ja tässä on siis tämmösiä eläinten kuvia. Apina. Sitten tuonne haski. Ei välttämättä mitään maailman tyylikkääntä näin kuvituksensa puolesta, mutta muuten on tosi paljon tykännyt siitä, että tähän on hyvin tilaa kirjoittaa. Ja täällä on tää chinchilla sitten. Huhtikuussa on kissa. Nimipäivät on tosissaan painettu samaan kuin sit suomalaiset kaikki juhlapyhät tonne. Toukokuulla on tällä koiranpentua. Kesäkuussa tiikeriä. Ja sitten tää tehdään tälleen. Lisäksi täällä on siis tämmönen tarra-arkki, jossa on vähän vaihtelevasti ollut juttuja, että useimmiten on ollut eläimiä, mutta välillä on ollut sitten tämmöisiä piirrettyjä eläimiä joinakin vuosina. Ja toisina vuosina on ollut sitten enemmän semmosia ihan niinku tämmösiä oikein näköisiä eläimiä. Ja niin, sit nyt ollaan puolivälissä vuotta, niin sitten tää kalenteri tekeekin semmosen tempun, että se käännetään toisinpäin. Ja siitä se lähtee taas sitten heinäkuusta rullaamaan. Eli nämä kuukaudet nyt, mitkä jää tähän taustapuolelle, on semmosia, jotka on jo menneet. Eli heinäkuusta tuosta lähtee kanasia. Tullaan elokuulle, sillä on heppaa, syyskuussa on siiviä. Lokakuussa on tässä kissa. Marraskuussa rotta vai hiiri? Olisikohan toi rotta? Taitaisi olla rotta, eikö rotalla karvata häntä? Ja sitten joulukuussa tullaan taas tähän koiraan. Mut niin, semmonen. Tää on musta on ihan kiva. Tänä vuonna mä en löytänyt sitä suomalaisesta kirjakaupasta, mikä harmitti tosi paljon, niin mä en oo kerännyt silleen aina ajallaan sitä käyttämään vielä, vaan mä sitten, ajaston nettisivuilta sitä ei löytynyt, mutta mä tilasin netin kautta Turun kansalliselta kirjakaupalta, että sieltä löytyy, maksoi jotain 15-16 euroa, apua en nyt muista yhtään. Kerkesin vissiin niveltä ton lapunkin pois. Joku 15-16 euroa. Alle 20 euroa kuitenkin. Ja parikymppiä meni toimituskulujen kanssa.
Mutta kiitoksia Turun kansalliselle kirjakaupalle, jos tämän kuulette. Ottakaa ensi vuonnakin valikoimaan, niin minä tilaan ainakin sen. Kiitti.